Nyt kun Suomessa pelätään vieraita tulijoita ja koetaan heidät uhaksi omalle yhteiskunnallamme, kannattaa muistaa, että myös meitä suomalaisia on pidetty pelottavana uhkana maailmalla. En nyt puhu Slussenin sisseistä, jotka herättivät Ruotsissa pelkoa 1960- ja 1970-luvuilla, kun noin 400 000 suomalaista lähti Ruotsiin elintasopakolaisiksi, siis etsimään parempaa elämää. Puhun tapahtumista vähän yli 100 vuoden takaa New Yorkista. Tämä on Mika Horelin videoblogi Huomisen historiaa. Ennen Suomen liittymistä NATOon suomalaiset ovat harvoin olleet amerikkalaisen politiikan parrasvaloissa, mutta 1920-luvun alussa suomalaiset pääsivät otsikoihin New Yorkin osavaltiossa. Osavaltiosenaattori Clayton R. Luskin johtama komitea varoitti joulukuussa 1919 maanmiehien 300 000 hyvin organisoituneen ja väkivaltaisen suomalaisen muodostamasta vallankumousuhasta. Komitea pelkäsi juuri suomalaisten tuovan kommunismin siemenen bolshevikkien Venäjältä uudelle mantereelle. Taustalla oli muun muassa suomalaisten into perustaa työväenyhdistyksiä ja asunto-osuuskuntia uudessa kotimaassaan. New Yorkin osavaltion arkistoista löytyy edelleen Manhattanin etninen kartta, jonka Luskin komitea julkisti tammikuussa 1920. Siihen oli merkitty eri maista saapuneiden siirtolaisten keskittymät. Erityistä huolta aiheuttivat ne alueet, joilla suomalaiset punoivat vallankumousjuoniaan. Ne oli merkitty sinapin ruskealla värillä. Kartan mukaan meitä oli erityisesti 5. avenuella Harlemissa. Luskin komitean työ kesti pari vuotta. Sen aloitteesta tehtiin joitakin ratsioita ja pidätyksiä, mutta lopulta vain muutama siirtolainen tuli karkotetuksi heidän saatuaan tuomion jostakin lainvastaisesta toiminnasta. Poliittinen into epäilyttävien siirtolaisten jahtaamisesta ei todellisuudessa saanut paljoakaan kannatusta kaupungissa, jonka asukkaista käytännössä kaikki olivat ensimmäisen tai seuraavien sukupolvien siirtolaisia. Bolshevikkipelot eivät kuitenkaan olleet aivan tuulesta temmattuja. Amerikan suomalainen Gus Hall, alkuperäiseltä nimeltään Arvo Kustaa Hallberg, toimi Yhdysvaltain kommunistisen puolueen puheenjohtajana vuosikymmenet ja oli 4 kertaa virallisesti puolueensa presidenttiehdokkaana. Puolueella oli parhaimpina aikoinaan 1930-luvulla jopa 100 000 jäsentä, mutta viime vuosituhannen loppua kohti heitä oli jäljellä enää noin 15 000 uskollisinta. Hall itse kuoli 90-vuotiaana vuonna 2000.